Jos teillä on vielä jotakin epäselvyyttä, että mitä luomu pitää, ettei luomu pistetä mitään lisää, niin katsokos tämmönen kommentti. Farmit, etusivu, lannoite ja luomu. Täältä löydy suoraan. Kasvit tarvitsevat 16 ravinnetta tuottaakseen satoa ravinteiden puutetta ja epätasapainon heikentää sadon määrä ja laatua. Luonnonmukaisen tuotantoon hyväksytyt Yaran lannoitteet. Yaran lannoitteet. Tää puhutaan luonnonmukaisen viljelyssä täyslannoituksen käyttö on täydennyslannoituksen käyttö on sallittu seuraavien edellytyksiin. Jos riittävä ravinnemäärä ei voida saavuttaa käytännössä monivuotista viljelykiertoa ja luomutuotantoa yksiköitä saatavin eroperäisiin aineksia, käyttötarve ja sen perustelut on kirjattu luomusuunnitelman tai lohkosuunnitelman muistiinpanoihin. Käyttötarve voidaan osoittaa esimerkiksi lannoitustarve ja ravinnetase laskelmalla. Hivenaden käytön perusteena voi toimia esimerkiksi viljavuusanalyysi tai kasvustusta havaittavat puutteet. Käytetty täydennyslannoitteet, niiden käyttömäärät ja päivä sekä käytön perusteet kirjattava lohkokohtaisesti muistiinpanoihin. Katsotaan, tässä on. Katsotaan, Yara myy sitten tätä ihan täyttää. Väkilantaa, katsotaan mitä tää nyt sitten mainitaan. Katsokas tää seuraava. Kun Arto on varoittanut asiasta vuosia ennen, niin huippututkijatkin osaavat kertoa asiasta. Tää on Kaleva. Katsotaan se mennä sinne. Sami Koskela kirjoittelee. Tämä on Kaleva, siis brittitutkijat ISL Pyhäjoen ydinvoimalla mahdollista Venäjän monenlaiset peiteoperaatiot Suomen kautta. Se on kovasti tykätty, minäkin tykkään, siihen tuli 80. Kommentoi. Täällä on entellisesti lukenut makin 666. Joo. Eli tämä asialla liikutaan. Pyhäjoen Hänhikiven rakennetaan ydinvoimala, josta kolmannes on Venäjän valtio omistama. Tämä on 16.3.2019. Venäläinen omistus ja teknologia ovat keskeisessä roolissa Pyhäjoen rakennettavassa Fennovoiman ydinvoimalassa. Venäjän erikoistunut brittitutkija Mark Kalle otti sanoi Ilta-Sanomien haastattelussa, että hanke yksi Suomen pahimmista turvallisuusongelmista. Huomakka siis pahimmista. Tässä on sitten hiven ja sivuravinteet. Täältä tämä alkaa tulemaan. Yara Vita Portrap B, Yara Cop Trap Kupari, Yara Vita Mantrap Ro, Mangani, Yara Vita Zinkki, oi auttikko, Yara Vita Mansonin, tässä on Magnesium Kupari, Zinkki, Yara Amatsinkki, Mangani, Zinkki, ei hyvän oikeassa, Kalsium Nesteet, Kalsium Kloriidi, Klipora, kalium, boori, klori, maanparannusaineet, oi auttiko sentä. Yara, biotiitti, kalium, magnesium, kalium, kalsium, magnesium, kalium, Yara, täällä on fosfori, ei hyvän aik sentä. Kalium, kalsium, magnesium, Yara, apatiitti, fosfori, kalium. Tarkan kuvan kasvien ranvinnetilannista saa Yaran kasvuanalyysillä. Oi auttiko sentä. Ei voi olla totta. Mä olen te kertonut, että tämä on tosiaan tää on ihan eteentyönnetty Putinin Venäjän miehitys sotatukikohta, merisotatukikohta nimenomaan. Kaleotin mukaan ydinvoimalla voi toimia peiteoperaationa Venäjän valtion muille
tavoittelee vuosikymmenen ajaksi. Rosatom on Venäjän valtion omistava yhtiö. Se omistaa tytäryhtiössä Raos Voima Oyn kautta 34% Fennovoima ydinvoimalasta. Sen takia sieltä ei, tätä ei luovuteta koskaan siis suomalaisille tätä laitosta, mikä tekee tässä nyt erityisen vaarallisen. Kaleotin mukaan Venäjän tiedustelupalvelut iloitsivat Suomen päätöksestä valita Venäjälle, Pyhäjoelle venäläinen laitostoimittaja. Pakko valit, kun kaikki muut läksivät pois. Muista, että me siellä oli saksalaisia ja muita ehdolla. Kaikki heitettiin pois. Vähän samanlainen tilanne kuin Loviisankin kohdalla, kun kaikki muut heitettiin pois ja sitten jäi vain venäläiset jäljelle pohja. Ei hyvänä aiksit. Tässä on nyt keinolannoitteita. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sitten näitä saa näitä yhdistelmälannoitteita. Oi auttikko sentä. Siis samoja apulantoja pistetä luomuviljely aivan surutta ja estotta. Ei hyvää naiksentä. Katsotaan sitten kuka tätä kertoi mulle. Tässä on Kai Lankoski. Tässä tietoa luomulannoituksesta, joka on vähän eri mitä yrität selittää. Ihmetyttä toi sun kanta, koska Monsa, oi auttikko sen, ja sitten täällä on lannoitus, luomuviljely. Joo, ja puheella, ettei ole apulantoja. Samoja Jaran tuotteita pistetään pellon täyteen. Oi hyvää ne aiksentä. Ja mennään eteen. Jaa. Venäjä sai loistavan tekonsuun lähettää Suomeen suuren määrän henkilökunta, joka kulkee nyt koko ajan rajan yli edestakaisin. Kaleotti sanoo haastattelussa. Suurin osa heistä on varmaankin, mutta jotkut, varmaankin aito insinööri, mutta jotkut heistä eivät ole. Tutkijan mukaan todennäköisesti, että Venäjän valtio käyttää Pyhäjoen työmaata ja ydinvoimalan suunnitteluprojekti omiin tarkoituksissaan. Lisäksi venäläiset saavat kontaktia työmaalla useisiin suomalaisiin yrityksiin, joiden kautta voidaan harrastaa muun muassa vakoilua. Ydinvoimalla hankkeessa tulee liittyvän paljon alihankintaa. Suomalaiset yhtiöt kilpailevat päästä tekemään venäläisbisneksien urakoita, mikä tarkoittaa samalla Venäjälle lisääntyvää vaikutusvaltaa Suomessa, Kaleotti toteaa. Brittitutkijan kirja Venäjän poliittinen eliitin järjestäytyneen rikollisuuden yhteyksistä on julkaistu vastikään suomeksi. Kirjassa kerrotaan, että Venäjällä järjestetty rikollisuus toimii presidentti Vladimir Putinin hallinnon apuna. Rikolliset tekevät yhteistyötä esimerkiksi turvallisuuspalvelun, asevoimien, poliisia ja liike-elämän kanssa, totta kai poliisia. Näin Venäjän valtion jälkien peittäminen on helpompaa, kun likaisen työn voi ulkoistaa rikollisille. Kato sitä. Tuossa kun puhutaan, että luomupeltoon täytyy pistää erilaisia biomassoja esimerkiksi, jos sitten täytyy, niin pistää. Sanotaan nyt näin, että esimerkiksi peltoon täytyy saada 60 grammaa, tai siis sanotaan näin, niin 6 kiloa hehtaarille, esimerkiksi kuparia. Niin normaali apulannassa siellä on sitten luokkaa 10 kiloa kuparisulfaattia, mikä pistetään sinne. Mutta silloin kun tehdään luomusysteemi, niin siellä otetaan kuparipitoista, mä en ota ihan tällä lonkalta vaan sen tarkemmin tarkistamatta, mutta otetaan esimerkiksi, niin pistetään 10 tonnia esimerkiksi lehmänpaskaa sinne. No, sitä 10 tonnista 99% annetaan maatua hiilidioksidiksi, eli kompostoidaan se siinä sivussa. Ja sitten se pieni osa, se 6 kiloa siitä, jää sitä sitten kuparia sinne maaperään. Eli ymmärrätte, niin hiukan tämä systeemi, kuin ristiriitasta tämä on. Eli tuhlataan valtavat määrät tämmöisiä aineita ja tuotetaan niillä esimerkiksi kasvihuonekaasuja, surutta, kun se on luomu nimellä. Ei haittaa mitään.
kun se voidaan suorakin se pistä se. Ja nyt tätä haukutan, tätä järjestelmää, missä sitten pistetään se kupari suoraan ilman hävikkiä. Huhhuh. Mennään eteenpäin. Nämä on käsittämättömiä. Erityiskiitos tosiaan tälle Kai Lankoskelle. Hyviä vinkkejä. Mennään eteenpäin. Näin. Kylmää, järkyttävä ja suoraa faktaa. Ja mielenkiintoista, että brittiläiset turvallisuusosastotkin lukevat nykyään Arto Laurin YouTube-kanavia, kun sieltä löytyy kaikki parhaimmat asiat. Supohan on seurannut mun juttuja jo pitemmän aikaa. Eli maailmalla tiedetään just näistä asioista, kun mä olen jo aikuja sitten kertonut näin. Ja erityiskiitos tosiaan tästä kommentista. Ja mennään eteenpäin.